Eli tänään mä menen leikkimään mun kauden kanssa. Mä menen tuonne. Tänne saa niin paljon lunta, se on ihana lumimaa. Niin mä menen nyt leikkissä pakattua. Eli mun kaveri odottaa tuolla ylhäällä. Ette näe sitä. Mutta se on tuolla tömärissä. Näette nyt. Hyvä näittekin sen. Tulkaa. Moi. Mennäänkö nyt? Mä otan sulla koko ajan. Joo. Mennään. Tuonne sitä tuohon. Kyllä näettekin. Joku on mennyt jo siihen. Mä oon mennyt. Joo. Niin nyt me molemmat mennään. Tuikkuota. Otkaa hetki. Tuossa on poliisitalo. Niin. Meidän pitää ottaa vähän, että poliisi menee pois tupakalta. Mä nyt voi kuvasta, koska muuten. Hei. Tuu pois sieltä. Taro. Sä voit tuolla olla, ei sä hommat, siellä on poliiseja. Ups. Sehän polttaa tupakkaa. No ehkä. Sä häippäs. Jos hyvä. Pöskän mukaan. Noniin. Okei, nyt täällä ollaan. Tin. Mikin tuon? Voi. Täällä molemmat ollaan. Tin. Ja jos teette tälleen, niin laittakaa sen älkää ottako ikkunat. Tää on aika kylmä. Tuottakaa heikko. Mä teen tilaa. Hei, mitä sä teet? Peitän sut lumeen. Hei. Päästäkää mut täältä pois. Ei se pääse pois. Tää kostetaan.